No niin, nyt on vieläkin tämä tunnin pimeys. Nyt voi alkaa laittaa näitä virtoja laikkeisiin päälle. Noin. Kostik hapöhyyr, vai mikä olikaan se juttu. Niin kuin näkyy, niin yksi kellon kaikki päälle. Ja siitä lähtee kone, siitä lähtee näyttö. Tää vielä pitäisi vähän siivota tää pyykä. Ja nyt jos joku kysyy, minne mä menen kouluun. Siinä se lukee, ensinnäkäs kärkänä näköjään. Aikuiskoulutuskeskus, koula. Sinne mun pitäisi mennä, mikä varmuuttahan ei tietenkään asiasta ole. Käynnistäkää Windows. Hieno logo siinä. Hyvällä lykyllä saan vielä tänään ehkä toisinkin videon tupeen. Ja nyt jos kyllä joku ratsahti, niin käy liittymässäkin. Mut joo, hyvää sähkökäkuntia ja niin poispäin. Ja olipa hekäs mukava käydä aapeisena kahvilla. Käytikää ihmeellistä äänikö mukone. Aukkakaa se räjähtää. Wow.